Joo, eli huomenta päivää kaikille. Mä oon tosiaan Jenny Kaasinen-Wikman. Työskentelen Helsingin Diakonissalaitoksen DÖSÄ-hankkeessa etsivää ja jalkautuvaa päihdetyötä. Olen koulutukseltani lähihoitaja, neuropsykiatrinen valmentaja ja kouluttaja. Kiitos Taisto. Erittäin tärkeä ja mielenkiintoinen hyvä puheenvuoro. Ihan muutamalla sanalla mun oma lähestymiskulma tähän Taiston puheenvuoroon niin on tosiaan neuropsykiatrisen valmentajan tulokulma, ei akateeminen. Mutta oli mielenkiintoista käydä Taiston kanssa muutamilla sähköposteilla vähän viestintää ja huomata jo siinä vaiheessa, että meillä on jonkun verran samankaltainen näkemys asioista. Ja nimenomaan tämmöinen kaikkien ymmärrettävän käsitteen mukaan, kun kumpi oli ennen, muna vai kana. Henkilökohtaisesti, niin, koska mun lähestymistulokulma on tosiaan neuropsykiatrisen valmentajan tulokulma tähän teemaan, niin ajattelen niin, että on hirveän tärkeää päihderiippuvaisille ja päihderiippuvuudesta toipuville ihmisille saada riittävät ja kattavat tutkimukset erikoissairaanhoidon puolelta. Mutta oleellista on myös se, että ennen kuin sinne päästään sen erikoissairaanhoidon tutkimuksiin, sinne on aika pitkät jonot ja vaikea päästä, niin ihan siellä perushoidon puolella pystyttäisiin tukemaan sitä etenemistä sen erikoissairaanhoidon tutkimusjaksoille. On ne sitten osastolla tehtäviä tai polikliinisesti tehtäviä tutkimusjaksoja. Ja muutama semmoinen kommentti tuohon Taiston puheenvuoroon, niin henkilökohtaisesti näen ehkä asian niin, että pitkäaikainen päihteiden käyttö. Tai sanotaan näin, että tokihan meillä on päihteiden käyttäjissä on paljon neuropsykiatrista häiriöä. Sehän me tiedetään ja on olemassa jopa tämmöinen jonkunnäköinen tutkimus Suomen vankeinhoitolaitoksista. Muistaakseni voi olla, että on väärässä, korjatkaa, niin muistaisin, että se väitös oli näin, että noin 80% vankeinhoidon huumausaineen ja väkivaltarikoksista tuomituista henkilöistä, niin heillä olisi ei-diagnosoitu neuropsykiatrinen häiriö taustallansa. Ihan varmasti alidiagnosointia on. Mutta itse uskon, että pitkäaikaisella päihteiden käytöllä on seurauksia sinne kognitiivisiin ja ihmisen kognitiiviseen puoleen. Ja mitä mä tarkoitan on se, että ihmisen elämänkaari tulee koostua tietyistä asioista ja tietyistä vaiheista. Ja silloin, jos ihminen aloittaa hirveän varhaisessa vaiheessa, teini-iässä esimerkiksi, tai myöhemmässä teini-iässä päihteiden käytön, niin toki sillä päihteiden käytöllä on vaikutukset. Samalla esimerkiksi Turun yliopistollinen FinBrain-tutkimuskeskus on tehnyt tosi hienoa suomalaista tutkimusta, moniammatillista tutkimusta, esimerkiksi masennuksen vaikutuksista aivoihin ja välittäjäaineisiin. Ja sitten samalla tiedetään kuitenkin se, että ihmisen kognitioiden kehittyminen häiriintyy monenlaisilla asioilla. Ja se, mistä musta tuntuu, että puhutaan aika vähän, on se, että huumeiden käyttö ja se maailma, missä huumeiden käyttäjät elää, niin on monella tavalla aika traumatisoiva. Mä en väitä sitä, että kaikilla päihteiden käyttäjillä olisi posttraumaattinen syndrooma esimerkiksi, mutta se, että ihminen on itse väkivallan, eri muotoisten väkivallan uhrina, näkijänä ja todistajana, niin sillä on vaikutuksia, uskoakseni, ihmisen psyykkeeseen. Ja mä mieluummin itse puhun myös nimenomaan tarkkaavuuden ja hahmottamisen haasteista. En niinkään ADHD:stä.
Ja silloin, kun ihminen elää kovassa stressissä ja paineessa, elämän ympyrät voi olla aika yksitoikkoisia, niin kuin Taistokin tuossa sanoi. Et kun ihminen jää eläkkeelle, niin sieltä jää puuttumaan ne highlightit. Ja usein päihteiden käyttäjät kertoo sitä, että on saattanut mennä jopa vuosia niin, että on huomannut, että oho, vuoden aikaa on muuttunut. Ja tämmöinen mun mielestä hyvin kuvaava tilanne on se, että eräs ihminen kertoi mulle, että meillä oli naispresidentti. Ja hän sitten sai sen tietää, että meillä on naispresidentti, ja hän sitä ihmetteli, että milloin tämmöinen muutos on tapahtunut, niin 2 vuotta sitten. Niin tämä kuvaa sitä, että miten se oma elämänpiiri saattaa supistua. Ja siellä saattaa tapahtua kaikki siinä omassa aika pienessä elämänpiirissä. Ja sitten siellä on tällaisia traumaattisia kokemuksia. Kanadassa on tehty mielenkiintoista tutkimusta siitä, että kuinka paljolla prosentilla päihteiden käyttäjistä ja on tämmöistä traumakertymää, ja se on aika merkittävää, se traumakerrostuma, mitä siellä on havaittu olevan. Tuossa Taisto puhui noista terapioista ja niiden positiivisista, myönteisistä vaikutuksista ihmiseen, niin omasta mielestäni näin neuropsykiatrisena valmentajana, niin olisi hirveän tärkeää, että meillä olisi siellä perushoidon yksiköissä valmiuksia niihin terapeuttisten menetelmien hyödyntämiseen. Mä en tarkoita nyt terapiaa, psykoterapiaa, vaan tarkoitan niiden terapeuttisten valmiuksien vahvistamista siellä perushoidon puolella. Ja se, mitä esimerkiksi neuropsykiatrisella valmennuksella voidaan tuoda, niin on nimenomaan sitä niin kuin tukea sinne arkeen, perustason arkeen. Ja valmennusprosessihan ei ole niin kuin siinä mielessä hoitosuhde, vaan se on nimenomaan valmennussuhde, missä valmennettava määrittelee sen, että missä kohtaa hänen elämässään on haasteita, mihin hän tarvitsisi apua. Ja sitten sen valmentajan tehtävä on sen valmennettavan kanssa lähteä miettimään niitä erilaisia keinoja. Jos ei sieltä työkalupakista löydy jotain työkalua, niin sitten kehitetään se yhdessä. Ja ne on esimerkiksi just näitä, että lähdetään aikatauluttamaan asioita tai sovitaan joku tavoite, mitä kohti mennään, ja se on aina sen valmennettavan määrittelemä tavoite. Ja se, että esimerkiksi niin kun käytetään neuropsykiatrista valmennusta perushoidon tasolla, niin se myös vapauttaa tietyllä tavalla semmoisen vanhan tai totutun mallisen ajattelun siitä, että minkälainen se potilaan ja hoitajan suhde esimerkiksi on. Se suhdehan on aika hierarkinen. Ja se on ymmärrettävää, että se on hierarkinen, koska siihen liittyy esimerkiksi opioidikorvaushoidon puolella, siihen liittyy lääkehoitoa. Ja se on aina silloin on tietty hierarkinen asetelma. Mutta sillä valmennusprosessien hyödyntämisellä siihen voidaan tuoda myös erilaisia sävyjä ja erottaa se hierarkinen suhde toisistaan. Katsotaan, mitä mä tänne laitoin. Laitoin vielä jotakin ylös. Jes. Täällä mulle näytetään, että muutama minuutti aikaa. Mä käännän sivua. Mä tein tuossa muistiinpanoja Taiston puheenvuoron aikana. Ja se, mikä mun yksi suuri sankari Pekka Rapeli, erittäin mielenkiintoista tutkimusta tehnyt, ja tykkään Pekan tutkimuksista ja julkaisuista kovasti. Ja se, mitä niin kun Taistokin nosti tuossa esiin Pekan tuotoksista, niin,
niin mä uskon, että tämmöisellä neuropsykiatrisella voimavara- ja ratkaisukeskeisellä valmennuksella niin voidaan tuoda sinne suhteeseen, on nimenomaan se, että tuetaan kohti sitä, että pystytään ottamaan sitä vastuuta omasta itsestä, syy-seuraussuhteesta. Ja se, mikä usein on jossain määrin puutteellista päihderiippuvaisilla, on nimenomaan se syy-seuraussuhteiden näkeminen. Ei niin, että niitä ei nähtäisi, mutta usein se päihderiippuvaisilla menee niin, että nähdään niitä syy-seuraussuhteita ehkä jopa liikaa ja ruoskitaan itseä hyvin paljon, joka johtaa tähän pikkuprinssinkin kohtaamaan alkoholistin kokemukseen, että miksi sä juot, niin häpeeseen. No miksi sä häpeet? No koska mä juon. Ja se on semmoinen oravan pyörä sitten helposti. Mä toivoisin, että valmiudet perushoidon tasolla terapeuttisten menetelmien hyödyntämiseen ja myös siihen erikoissairaanhoidon osaamisen erikoisalueen tukemiseen niin vahvistuisi. Se, mikä on hieno asia, niin meillähän on uusimmassa opetussuunnitelmassa, valtakunnallisessa opetussuunnitelmassa tuolla päihdetyön erikoisammattitutkinnossa niin tullut osaksi myöskin erilaiset terapeuttiset menetelmät. Tietysti tämmöisessä kohtaa, missä ollaan sote-maisemissa muun muassa, ja kukaan ei tiedä, että mihin päädytään ja miten homma jatkuu, niin erilaisten kalliitten koulutusten hommaaminen, niin se jää helposti jokaisen työntekijän omalle kontolle. Jos mulla olisi joku toive, niin olisi se toive esittää, että se siellä klinikoilla ja hoitopaikoissa niin huomioidaan ne päihderiippuvaisten ihmisten koko elämänkaaren vaikutukset. Se, mitä usein, ikävä kyllä, vieläkin usein asiakkailta ja potilailta kuulee, on se, että ihmiset sanoo, että mut nähdään hyvin yksiulotteisena. Mä olen vaan narkkari. Ja tosiasia on se, että me oikeasti jokainen kohdataan ihmisiä, joilla on erilaisia haasteita, ja meidän ammattilaisten velvollisuus on se, että me kohdataan ihmisiä, joilla on niitä haasteita, ja tuetaan niiden oman ammatillisen osaamisemme kautta meidän asiakkaita ja potilaita. Kiitos oikein paljon.